Nipakoksen maalivahti Matias Kentala, tänään aika huippupeli, niin sinulta kuin koko joukkueeltakin 5-2 voitto, mitä sanot kamppailusta? No ei, se on hyvä matsi, mä en tiedä, kaveri oli vissiin vähän huonolla jalalla liikkeellä, että mä otin, että tulee paljon kovempaa päälle, että eka erä oli vähän löysää ja toisena mä rupesin parantaa ja kolmannes rupesi tulee vähän maalille asti vetoja, että vähän itsellä ainakin polttelin siinä ekas erässä, että katsotaan siitä. No kun tuota peliä seurasi, niin vaikutti siltä, että siinä edessä kaverit puolusti tosi hyvin ja siinä varmaan maalivahdilla oli kuitenkin aika hyvä pelata. Joo, ei kyllä jätkät pelasi niin loistavan peli siinä edes, että blokkeja tuli varmaan enemmän kuin meikäläisille torjuntoja, että niin helppo pelaa tuommoisen uhrautuvan sen joukkueen takana, että ei tullut paljon semmoisia vaikeita vetoja, että muutama hyvä koppi ja vähän tuuria tolopat taas kilistä siinä kolmannes eräs vähän ja mahtava pelaa, kun jätkät blokkaa ja pelaa loistavasti. No pari maalia kuitenkin meni, jäikö kumpikaan tilanne kaihertamaan mieltä? Ainahan ne jää, kyllähän olisi voinut siinä ekas maalis, mikä tuli tuonne toisessa erässä, niin siinä olisi voinut vähän liuun ohi siitä tilanteesta, että oli vähän liukas lattia. Sitten tuo viimeinen, niin ootin, että oli vähän väärin sijoittunut siinä ja jäi etukulma auki, niin näitä sattuu, että kerran huuettiin yhden harkkapelis liigajoukkue vastaan, niin kaveri huusi siinä ja etukulma auki, niin tuumas vaan, että näin tärkeissä peleissä ei voi jättää sitä etukulmaa auki ja näin tärkeissä peleissä ei voi jättää ja nyt se jäi. Mutta kuitenkin niin vaikutti siltä, että joukkueella oli aika tämmöinen iloinen meininki tänään, että semmoista iloista pelaamista ja siellä kentällä vaikka tiukka peli oli kyseessä, niin aina välillä oli hymy herkässä, että sillä semmoista peli-iloa huoku joukkue. Joo, ei, kyllä se oli niinku vissiin vähän nuo viime viikon jatkoaikavoitto, niin toi semmoista, miten se sanoisi, vähän vapautunutta fiilistä tuohon pelaamiseen ja jotenkin koko joukkue tykkäsi pelaa tänään tosi hyvin. Ei kitisty tuomareille, mikä on niin kuin meillä yleensä ollut se, että huuellaan aika paljon, niin se oli tänään aika paljon pois ja vähän totta kai sieltä nyt tulee tämmöisiä kyseenalaisia vihellyksiä, niin niistä pitää napista, mutta kyllä se oli vaan mukava. Mukava, että jätkillä on ihan hauskaa. No tässä muutama runkosarjan peli vielä on jäljellä. Ilmeisesti tämmöisellä iloisella otteella ja kepeällä jalalla pyritään menemään sitten runkosarjan loppuun asti ja katsotaan, että missä ollaan sarjataulukossa. Joo, ilman muuta, että vielähän on saumaa, että kaikki on omissa käsissä, niin tästä on hyvä jatkaa.